Arvoisa valtuusto, arvoisat kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Posin kaupunginvaltuuston 100-vuotisjuhlavaltuuston kunniaksi halusin aloittaa tämän avauksen edellä mainitussa järjestyksessä, eli juhliasta. Kuntien itsehallinnolla on perustuslakiin kirjattu oikeutus perustuslain 121 yhden pykälän mukaan. Suomi jakaantuu kuntiin, joiden hallinnon tulee perustua kunnan asukkaiden itsehallintoon. Käytännössä tämä tarkoittaa vaaleilla valittua valtuustoa, kunnan ainoata toimielintä, joka saa olemassaolonsa oikeutuksen suoraan kuntalaisilta. Edellä mainittu perustuslain pykälä on säännös, jonka kohdalla edellisellä hallituskaudella koeteltiin sen rajoja. Ja luiksi todettiin: kuntien pakkoliitoksia ei voitu toteuttaa, ei suurten keskuskaupunkien eikä myöskään pienempien kohdalla. Myös sosiaali- ja terveyshuollon suurisuuntaiset uudistukset kaatuvat eduskunnan perustuslakivaliokunnassa kunnallisen itsehallinnon vastaisina. Kunnille annettavista tehtävistä säädetään lailla, ja tämän lisäksi kunnille on niin sanottu yleinen toimiala. Kunnalla on oikeus ottaa itselleen myös muita tehtäviä. Kun tähän lisätään valtuuston päätösvalta paikallisesta verotuksesta ja kaupungin talousarvion ja sen toiminnallisten ja taloudellisten perusteiden hyväksyminen sekä virkojen perustaminen, on kokonaiskuva valtuuston merkityksestä selvä. Kuva täydentää maankäytön suunnittelu, kunnan alueella yleiskaava, osayleiskaavat ja asemakavat kuuluvat valtuuston hyväksyttäviksi. Esimerkkinä Oulaisten lähihistoriasta voidaan kertoa seuraavaa. Kaupunginvaltuuston päätöksellä keskustan ala-asteen nykyisen Juho Oksan koulun peruskorjaus ja laajennus päätettiin toteuttaa nykyiselle paikalle. Tähän liittyen valtuusto päätti hankkia koulun vierestä tontin, hyväksyi rakentamisen mahdollistavan kaavamuutoksen, koulun huonetilaohjelman ja varasi talousarvioon rakentamisen määrärahat. Maankäytön suunnittelu ja toiminnallinen toteutus perustuvat valtuuston päätöksiin ja näkemyksiin, jonka mukaan koulukeskusta ei ole syytä hajottaa laajemmalle. Toisen sisältöisiäkin esityksiä oli koulun paikaksi. Kysytte nyt mielessänne, miksi otin juuri tämän esimerkin, onko tämä ajankohtaista. Voin myös vastata: jos itse pysyisin tällä paikalla ja valtuuston päätöksiä ei olisi tehty, seisoisin nyt polvia myöten lumessa Törmälän talon puutarhassa. Uskallan sanoa, että tehdyt päätökset kestävät tarkastelun myös näin jälkikäteen. Merkille pantavaa Oulaisten kaupunginvaltuuston työskentelyssä on ollut pyrkimys yksimielisyyteen. Asioiden valmistelussa, lautakunnissa ja kaupunginhallituksessa sekä valtuustoryhmien
Omissa kokouksissa on asiat puhuttu muotoon, joka on voitu hyväksyä myös valtuustossa. Viimeksi Oulun kaupunginvaltuusto on äänestetty edellisellä valtuustokaudella. Päivämäärä oli 19. päivä joulukuuta 2012 ja asiana oli Piipsjärven koulu. Kaupunginvaltuuston päätöksestä voi myös valittaa. Viimeisin Oulassa tehty valitus valtuuston päätöksestä on 10 vuoden takaa päivämäärältä 8. päivä helmikuuta 2006. Asiana jätteenkuljetusjärjestelmää koskeva päätös. Valitus ei johtanut päätöksen muuttamiseen. Kaikella edellä olevalla olen halunnut korostaa valtuuston keskeistä roolia kaupungin kehittämisessä. Tämä työ ei missään vaiheessa tule loppumaan. Oulun kaupungin henkilökunnan juhla pidetään erikseen syksyllä 2016. Tässä yhteydessä on hyvä muistaa, että päätösten valmistelu on niiden täytäntöönpano sekä koko kaupungin operatiivinen toiminta on kaupungin henkilöstölle kuuluvaa. Oulun kaupungin henkilökunta on osaavaa, sitoutunutta ja vastuuntuntoista. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö tehdyt päätökset muuttuisi myös toiminnaksi. Toki valtuustolla on vastuu huolehtia myös toiminnan vaatimista resursseista, oli ne sitten raha- tai henkilöstöresursseja. Tähän lopuksi haluan esittää arvion lähivuosien kehityksestä. Normaalin ajankerron mukaan kuluvan vuoden syksyllä olisi pidetty kuntavaalit. Jo nyt tiedetään nykyisen valtuustokauden jatkuva vähintään 30.6.2017 saakka, ja on esitetty arvioita, että jatkoa tulee koko vuosi 2017, mikäli pyrkimys aikatauluttaa kuntavaalit ja laajemman itsehallintoalueen vaalit keväällä 2017 ei onnistu. Iso kysymys kuuluu, millaiseksi muodostuu kuntaa suuremman itsehallintoalueen tehtäväkenttä. Jos sinne siirtyy kuntien sosiaalitoimi, terveydenhuolto, sairaanhoito eli paljon puhuttu sote sekä lisäksi pelastustoimi, rakennusvalvonta, ympäristöterveydenhuolto ja nykyistä valtion viranomaisista ELY-keskus ja aluehallintovirasto AVI. Erityisesti meitä kiinnostaa se, mitä tämä uusi tilanne tarkoittaa oulaisissa, kun monien itsehallintoalueille siirtyviä tehtäviä koskeva päätöksenteko siirtyy kauemmaksi, mutta palvelujen tarve nykyisestään kasvaa. Saadaanko Oulasta ääni aluetasolla kuulumaan, mitä alue tarjoaa oulaisissa? Mikä on valtuuston rooli ja merkitys uudessa tilanteessa, jollei löydy Suomen kunnallishallinnon historiasta vertailukohtaa? Seuraava valtuustokausi tulee olemaan todella mielenkiintoinen, kun opetellaan uuden tyyppisen kunnan toimintatapoja ja roolia suhteessa laajempaan itsehallintoalueeseen. Minulla on tuntuma, että uudessakin tilanteessa Oulan jatkaa itsenäinen kaupunkina, joka hyvän sijaintinsa ja hyvien palvelujen myötä vahvistaa asemiaan. Haluan uskoa, että kaupungin työpaikkaomavaraisuus pysyy korkeana, työmahdollisuuksia syntyy uusille aloille ja yhtenäisellä puistomaisella kaupungilla on asukkaille annettavaa. Tämä kehityskulku ei toteudu itsestään. Myös jatkossa tarvitaan kykyä nähdä tulevaan, uskoa omaan tekemiseen ja oikeasuuntaisia ja oikeasisältöisiä päätöksiä. Valtuuston päätöksillä on ratkaiseva merkitys kehitykselle. Päivälleen 100 vuotta sitten kokoontui Oulun valtuusto ensimmäisen kerran. Tänään pidämme juhlavaltuuston kokouksen ja lisäksi historioitsija Harri Turunen luottaa mennyttä kehitystä. Toivotan kaikille viihtyisää iltaa ja tervetuloa. Oulun kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Pykälä 1. Kokousten laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan osanottajat. Aittoja Hannu, Avela Kirsti, Hannus Anne, Hautala Heikki, Heiska Pekka, Juhosalo Aarne, Kittilä Jaakko, Nuutila Lauri, Kärki Juhani, Männikkö Jari, Pajala Kai, Paikalla. Perälä Jorma, Pihlajaharju Heikki, Rahkola Pekka, Rajanimi Anneli, Rajanimi Sari, Rautiola Hannu, Räisänen Raimo, Saari Pentti, Takaleskola Virpi, Tirilä Veli, Toivianen Marita, Peteläinen Paulus, varajäsenistä keskustapuolueen ensimmäinen varajäsen Arto Ylikulju ja
Marjut Lehtonen, toinen varajäsen. Sitten perussuomalaista Eeva Tyske, ensimmäinen varajäsen. Helena Pyy, kolmas varajäsen. Sitten paikalla on Anne-Maria Sirviö kaupunginhallituksesta ja Merja Krapu kaupunginhallituksesta. Ja sitten johtoryhmän jäsenet, henkilöstöjohtaja Jouni Aittooja, kaupunginkamreeri Hannu Kaartinen, tekninen johtaja Markku Ketonen, perusturvajohtaja Rainer Kolppanen, johtava lääkäri Mauri Niemi, sivistys- ja kulttuurijohtaja Ville Metsäpelto, kaupunginjohtaja Esa Sippola ja elinkeino- ja kehitysjohtaja Jarmo Soinsaari ja sitten minä. Selvä, eli paikalla on 23 varsinaista valtuutettua ja 4 varavaltuutettua. Poissaolosta ovat ilmoittaneet Aini Mäkelä, hänen tilalle on kutsuttu ensimmäinen varavaltuutettu Arto Ylikulju, Janne Jääskeläinen, hänen tilalle on kutsuttu toinen varavaltuutettu Marjut Lehtonen, Tero Paakkonen, varalle on kutsuttu ensimmäinen varavaltuutettu Eeva Tyyskä ja Marko Honkala ja hänen tilalle on kutsuttu kolmas varavaltuutettu Helena Pyy. Sitten kokouskutsu on pantu julkisten kuulutusten ilmoitustaululle 16.2.2016 ja julkaistu sähköisessä kokoushallinnassa valtuutetuille 18.2.2016. Ja juhlakokouksesta on ollut ilmoitus Jokilaaksojen seutumajakassa 18.2.2016, eli laillisuus ja päätösvaltaisuus. Eli keskustelu kokouksen laajuista päätösvallasta alkaa, keskustelu päättyy ja kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi ja kohta 1 loppuun käsitelty. Pykälä 2, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja vuorossa ovat Veli Tirkilä ja Hannu Rautiola ja varalla Hannu Aittooja ja tarkoitus olisi perjantaina 26. päivä helmikuuta 2016 kello 8.00 kaupungin talolla. Sopiiko henkilöiden? Eli valittu Veli Tirkilä ja Hannu Rautiola varsinaisesti tilintarkastajiksi ja pöytäkirjan tarkastajiksi ja Hannu Aittooja varalle. Keskustelu asiasta alkaa, keskustelu päättyy ja pykälä 2 on käsitelty. Sitten mennään pykälään 3, periaatepäätös tuloveroprosentin laskemisesta. Kaupunginhallitus esittää kaupunginvaltuustolle, että valtuusto tekisi periaatepäätöksen tuloveroprosentin laskemisesta vuodelle 2017 0,25 prosenttiyksiköllä. Ensimmäinen puheenvuoro annetaan kaupunginjohtajalle, olepa hyvä. Sopinee varmaan tänään, että kaikki puheenvuorot käytetään tätä puhujakorokkeella. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, hyvä yleisö. Tämä periaatepäätös, jonka kaupunginhallitus esittää veroäyrin laskemisesta, perustuu siihen, että oulaisten kaupungin talous on viimeisten vuosien aikana saatu hyvin vakautettua. Meillä on takana useampi ylijäämäinen tilikauden tulos ja hallitus asiaa pohdittuaan tuli siihen tulokseen, että voidaan periaatepäätös veroäyrin mahdollisesta laskemisesta tehdä ja uskomme, että se voidaan myös toteuttaa. Tietysti vuodet ovat aina arvaamattomia ja vuosien aikana voi tulla erilaisiakin asioita vastaan, mutta tällainen juhlavaltuuston periaatepäätös on kuitenkin monessakin suhteessa tuleviakin päätöksiä velvoittava. Kunnalliseen itsehallintoon on Suomessa aina kuulunut sen alkuajoista lähtien verotusoikeus. Verotusoikeus on mahdollistanut suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan rakentamisen siihen muotoon, missä meillä tällä hetkellä hyvinvointiyhteiskuntamme on. Ilman yleistä verotusoikeutta, kuntien tehtävien monipuolistaminen, tämä hyvinvointi, jossa olemme saaneet viimeiset 50 vuottakin jo elää, enemmänkin, ei olisi ollut mahdollista. Uskomme, että verotus pysyy tulevaisuudessa kohtuullisena ja hyvinvointiyhteiskuntamme kyetään verotusoikeudella ja julkisilla palveluilla myös vastaisuudessa
kohtuudella toteuttamaan. Meidän kamreeri esittelee tätä perustetta täällä tarkemmin ja hän tulee kertomaan kaupunkitaloudellisesta tilanteesta ja asemasta. Ole hyvä, kamreeri Hannu Kaartinen. No niin, kiitokset kaupunginjohtajalle ja seuraava puheenvuoron Hossan kaupungin kamreeri Hannu Kaartinen. Herra puheenjohtaja, arvoisa valtuusto, hyvät kutsuvieraat, hyvä yleisö. Kirjoitin muutamia asioita oikein paperille, kun on näin juhlava tilaisuus. Ensinnäkin tietysti hyvä aloittaa, kun on 100-vuotisjuhlavaltuusto, niin ilmeisesti Oulaisten valtuusto ei koskaan käsitellyt tuloveron tai veroäärin alentamispykälää. Sinne mielessä juhlallinen hetki tämmöistäkin asiaa käsitellä. Kaupunki elää verotulorahoituksesta. Verotulojen osuus käyttötalouden tuloista on 46% ja valtionosuuksien 42%. Loppu koostui myyntituloista, maksutuloista, muista tuista ja avustuksista sekä vuokrista. Näiden yhteenosuus on 12%. Veroista tulovero, josta kaupunginvaltuusto, kuten kaupunginjohtaja totesi, päättää vuosittain. Siitä päättää valtuusto ja samoin päätetään kiinteistöveroista. Yhteisövero määräytyy sen mukaan, mitä valtio määrittelee kuntien osuudeksi ja sitten se, miten kunnissa työpaikkoja yrityksissä on ja yritykset tekee tulosta. Yhteistä verotuloille ja valtionosuuksille on, että ne perustuvat pääosin kaupungin henkikirjoitettuun väestöön ja myös muiden tulojen maksajista pääosa on palveluita käyttävät kaupunkilaiset. Tällä esityslistalla on mainittu, että vuonna 2015 tuloveron tuotto oli noin 22,3% ja siinä oli kasvua noin 2,3% edelliseen vuoteen. Meidän tilinpäätöksessä tämä verotulokohta ylittää noin 465 000 euroa ja tämä selittää viime vuoden ylijäämistä noin puolet, reilu puolet. Toinen puoli tulee siitä, että kaupungin toimintatuottojen toteutuma oli 102%, eli 2% yli arvioinut ja vastaavasti toimintakulujen 98,5%, eli noin 1,5% alle talousarvio. Se kertoo siitä, että meidän talousarvio oli hyvin linjassa ja toteutuu hyvin ja nimenomaan oikein päin, että tuloja tulee vähän arvioitua enemmän ja menoja arvioitua vähemmän. Tästä tietysti kiitos kuuluu päätöksentekijöille, mutta myös henkilöstölle, joka on noudattanut talousarviota tehdyssä muodossa. Esityslistalla, joka on tehty siinä 3.4. päivä helmikuuta suurin piirtein, eli reilu 2 viikkoa sitten, ylijäämän arvioida olevaa viime vuonna noin 850 000 euroa. Se pitää edelleenkin paikkansa. Vieläkään emme ole saaneet kuntayhteistyökumppanilta tietoja viime vuoden lopullista toteutumista, mutta uskoisin, että sieltäkin tulee jonkin verran palautuksia. Viime vuonna kaikki meidän yhteistyökumppanit, viittaan pelastuslaitokseen ja vastaavien, palauttivat maksuosuuksia. Viime vuoden lopussahan näytti tilanne pikkusen huonommalta, että silloin arvioitiin myös sairaanhoitopiirin menojen ylittävän roimasti ja myös perusturvan arviot palautuksista olivat varovaisempia kuin mitä ne toteutui. Tuloveroprosentin muuttaminen herättää aina tunteita, varsinkin silloin kun sitä on nostamassa. Kaikki on sitä mieltä, että se on liian korkea, mutta se herättää tietysti myös tämä laskeminen, varsinkin naapurikunnissa. Olen itse saanut palautetta Itä-suunnasta ja valtuuston puheenjohtaja kertoi saaneensa tuolta Etelän suunnasta palautetta siitä, että tekemättä veroääriä laskee. Eli jos olisi tilanne se, että meillä ei olisi ylijäämäinen kehitys ollut nyt viimeiset 4 vuotta ja tämä vuosi ja taloussuunnitelma on ylijäämäisiä, niin en puhuisi näin. Meillä on tässä tilanteessa tietysti nyt ja ehkä tämän kerran mahdollisuus puhua ihan oikeasti siitä, että verotusta voitaisiin laskea. Tietenkin tämä riippuu monesta asiasta. Valtiovalta pitää maaliskuussa kehysriihen, budjettiriihi on elokuussa ja monena vuonna sieltä on tullut yllätyksiä kunnille ylimääräisiä valtionosuusleikkauksia. Viime vuonna niitä ei tullut. Siihen saattoi vaikuttaa kevään eduskuntavaalit
Ja tietenkin hallituksen alkutaipaleella ei ollut varmaan haluja lähteä sen tyyppisiin leikkauksiin. Eli kootusti voisi sanoa, että nyt jos koskaan meillä saattaa olla siihen mahdollisuus. Oli se meillä suunnitelmassa kyllä niinkin, että jo tälle vuodelle tuloveroprosenttia olisi laskettu, mutta viime syksynä siihen ei kuitenkaan sitten pystytty. Tuloveroprosentin laskua esittää 0,25 prosenttiyksikköä, sen tuottohan on noin 260 000 euroa. Se ei sinänsä ole ylivoimainen riski tilanteessa, jossa meillä viime vuoden lopussa on pyöreästi 3,3 miljoonaa ylijäämää. Ja toisaalta tärkeimmät investoinnit on tehty. Ainakin omasta mielestäni meidän koulukeskus on kunnossa. Meillä on hyvä esimerkki tämä tila, missä nyt ollaan. Ja myös nämä muut koulukeskuksen tilat ovat hyvässä kunnossa. Myös terveyskeskus on peruskorjattu ja meillä on syntynyt palveluasumisen muotoja tuonne Konttilan tupaan. Mutta tietenkin pitää muistaa, että tämä on periaatepäätös ja me joudumme seuraamaan koko vuoden niitä tapahtumia, mitä valtiovalta tulee tekemään. On seurattava sitä, tuleeko valtionosuuksien leikkauksia ja tietenkin meidän on seurattava myös se, mikä on työllisyystilanne valtakunnassa. Viimeksi tänään Kauppalehti kirjoitti ekonomistien arvioita, että työllisyystilanne heikkenisi edelleen. Se tietenkin näkyy, niin kuin valtuussa ennenkin on tullut esille, että se työllisyys, mikä meillä on, se ei vielä edes riitä, vaan valtakunnan työttömyysprosentti vaikuttaa siihen, mikä on kuntien sama verotulo. Siihen vaikuttaa tasausjärjestelmä ynnä muut. Viime vuoden lopulla valtuuston puheenjohtaja Kai Pajala ja myöhemmin myös valtuutettu Perälä jättivät aloitteita, joiden tarkoituksena oli väkiluvun vähenemisen pysäyttäminen. Mun mielestä tuloveroprosentti asiana ja sen laskeminen kuuluu siihen samaan sarjaan. Jostain kumman syystä se kriisikunnan leima on meille jäänyt pysyvästi ja meidän usko on jotenkin laskenut ja meidän pitäisi saada tämä väkiluvun lasku ensinnäkin pysäytettyä ja tietenkin mielellään nousu. Onhan tässä alueella investointeja, jotka antaa siihenkin puoleen mahdollisuuksia. Että kyllä tämän tyyppisiä avauksia, mitä viime syksynä tuli, niin niitä on syytä jatkaa ja ideoida ja hakea niitä keinoja myös jatkossa. Kuten alussa totesin, kaupunki elää veroista ja valtionosuuksista, joita tuovat kaupungin asukkaat ja kaupungissa toimivat yritykset. Oulussa palvelut ovat huipputasoa ja uutta palveluvarastusta syntyy. Ja kaupungin työpaikkavaraisuus on yli 100%. Eli kertoo siitä, että meillä on enemmän työmahdollisuuksia kuin mitä on tekijöitä. Tässäkin suhteessa meidän pitää nyt saada väkilukuun jonkunlainen taitekohta muodostettua. Tammikuun ennakkotietojen mukaan jatko samaa kehitystä, mikä oli viime vuonna, joka oli poikkeuksellisen huono väkiluvun kannalta, ja tämä kehitys on siitä pysäyttää. Näillä sanoilla mä uskoisin, että valtuusto pystyy tässä asiassa myönteisen päätöksen tekemään. Kiitos. Kiitoksia kamreerille hyvästä alustuksesta ja sitten mennään ryhmäpuheenvuoroon ja ensimmäisenä on Suomen Keskusta ja valtuutettu Juhani Kärki. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvät kutsuvieraat. Vuosi tosiaan 2016 oli myöskin ylijäämäinen ja meillä on 5 vuotta niin kuin tulossa ylijäämäiseksi. Ja tässä juuri on kamreeri ja tuossa kaupunginjohtaja kertoikin tästä taloustilannetta hyvin seikkaperäisesti, että niihin ei oikeastaan ole paljon lisäämistä. Ja tosiaankin niin nämä yleensä tästä veroprosentista keskustelua tapahtuu tuossa syksyllä ja siitä sitten vähän niin kuin kinastellaankin joskus. Ja ne siinä loka-marraskuun vaihteessa päätetään ne tulot, mutta sitten joulukuun puurovaltuustossa päätetään menot. Että siinä sitä onkin sitten puristamista aina että se saadaan sitten raamiin se budjetti ja mahdollisesti aina ylijäämäiseksi, niin sillä me sitten mukavasti selvitään sitten seuraavalle vuodelle. Meillähän on tässä isoja investointeja ollut nyt kovasti ja tämä meidän uusi upea uimahalli valmistuu, niin sehän se on semmoinen voimaanponnistus
siihen joudutaan varmasti sitä lainaakin sitten ottamaan jonkun verran, mutta sitten se helpottaa meillä tämä lainaotto ja mahdollisesti tässä tosiaan 2017 jälkeen mahdollisesti sitten helpottaa tämä investointisuunnitelman mukaisesti ja päästään semmoiseen mukavampaan ja siedettävämpään, mutta sekin on taas sitten jää nähtäväksi sitten vuoden ja 2 päästä. Ja sitten tämä uusi hallintouudistus, joka tulee, tämä maakuntahallinto mahdollisesti, jossa sitten kunnilta siirtyy tätä aika paljonkin tätä massaa, siirtyy noin 40% suurin piirtein budjettivallasta siirtyy tälle maakuntahallinnolle, niin sekin sitten asettaa omia mielenkiintoisia asioita tähän meidän budjettiin, mutta mä luulisin, että siitäkin selvitään. Tästä oikeastaan ei sen kummempaa. Meillä nyt on menossa täällä Oulaisissa kyllä isot investoinnit tulee tuonne Kivisenkankaalle, rakennetaan lähes 6 miljoonan hallia ja tuolla Junnikkalan saalla, sielläkin on laajennus, menossa noin 8 miljoonan laajennus ja sitten meillä on terveyskeskus on saneerattu, että kyllä meillä rupeaa olleen tätä aika hyvällä mallilla tämä homma ja sitten tosiaankin tuosta taloudellisesta toimeliaisuutta vie niin kuin eteenpäin myöskin nämä kerrostalot, mitä meillä on tässä rakenteella, niin se näkyy myöskin tuossa katukuvassa. Ei ole tullut minulla tietoa ainakaan, että keskustan valtuustoryhmä ainakaan vastustaisi tätä periaatepäätöstä 0,25 alennusta, että meidän puolesta se ainakin hyväksytään. Seuraava on Kansallinen Kokoomus ja Raimo Räissä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, läsnäolijat, niin kyllä tämä tosi hyvin passaa tämä alennus siihen työkalupakkiin, jolla me on pyritty lähteä muuttamaan tätä asiaa. Ja tämä on imago-kysymys, mutta sitten se tulee monena kertanaisvaikutuksena useampaan lehteen ja useampaan tiedotusvälineisiin vielä pitkin matkaa. Ja onhan tämä poikkeuksellista, että me tehdään alennus ja moni kunta ihmettelee niin etelässä kuin pohjoisessa ja vielä etelämpänä ja muuallakin, että miten tämmöisiä on päästy. Mutta muistuttaisin kuitenkin, että tähän lisäksi vielä kuntalaisille, kun pannaan 0,25 alennusta kaupan kassalla, se ei ole kovin pitkä ruokalista siinä tiskillä, kun siihen lehdistö kuvasi, että tämä me saa alennusta. Mutta kuitenkin hyvä asia. Ja muistettaisiin vielä semmoinen asia, että tässä ohella niin pantaisiin nuo puistot kuntoon, rääseiköt sieltä pois, kevyen liikenteen väylät kuntoon, kadut kuntoon, siltä osin nopeutettaisiin aikataulua, käytettäisiin sinnekin rahaa ja tätä korjausvelkaa otettaisiin pois. Tekninen toimi joutuu priorisoimaan jatkuvasti ja katuja on koko ajan siirretty, että kun se yleiskuvakin saadaan viiksuksi, niin kyllä tämä tässä. Kokoomuksen valtuustoryhmä on tästä hieman keskustellut ja tässä juhlahumussa olemme myös samaa mieltä, että hyväksytään tämä asia. Ja seuraava puheenvuoro, sosiaalidemokraatit ja Jari Männistö. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muu juhlakokousväki. Periaatepäätös tuloveroprosentin laskemisesta, niin kuin otsakkeessa mainitaan, on hyvä tavoite. Nykyisen tuloveroprosentin tasoon ovat tietenkin vaikuttaneet muun muassa suuret investointimenot. Hyvien ja tiukkojenkin talousarvioiden johdosta viime vuodet ovat tuottaneet tulosta, ja 2015 vuoden tilinpäätös onkin jo 4. perättäinen vuosi, jolloin tilinpäätös toteutuu ylijäämäisenä. Alueellisesti tarkasteltuna olemme keskimääräisellä tasolla, mutta taas valtakunnallisesti olemme selvästi yli keskimääräisen tuloveroprosentin. Pieni lasku tuo toteutuessaan positiivisen signaalin kuntalaisille ja on varsin realistinen. Tähän kun ottaa huomioon 2016-2019 vuosille hyväksytyn taloussuunnitelman, jonka mukaan kyseessä olevat vuodet ovat ylijäämäisiä, ja niissä on otettu huomioon myös toteutumassa olevat investoinnit ja niiden käyttötalousvaikutukset poistoineen. Myös tiedossa olevien investointien määrä kääntyy laskuun 2017,
ja se helpottaa sitä kautta kaupungin lainanhoitoa. Vaikka 0,4% ei ole suuri lasku, mutta se antaa kuitenkin positiivisen ja oikean kuvan oulaisten vakaasta taloustilanteesta. Voimme hyvillä mielin palveluja vaarantamatta olla tämän periaatepäätöksen takana. SDP-valtuustoryhmä kannattaa yksimielisesti periaatepäätöstä tuloveroprosentin laskemisesta 0,25 prosenttiyksiköllä vuodelle 2017. Lopuksi haluan omasta ja valtuustoryhmän puolesta toivottaa hyvää 100-vuotisjuhlavaltuustoiltaa kaikille. Ja seuraava puheenvuoro perussuomalaisten valtuutettu Arne Juhonsa. Herra puheenjohtaja, minulla kun on aina tapana joskus puhua vähän noin kuin ohi asiasta, niin minäpä hyppään 59 vuotta taaksepäin, kun olin juuri näillä maisemilla käymässä koulua. Ja siellä oli tämä Ahosen Eino oli opettajana. Hän tenttasi kovasti, että yhteiskuntaopin tunnilla, että mikä se on oulaisten veroäyrin hinta. Minun täytyy nyt tässä kehua kaikkiin kuulle, että mä olen ainoa, joka tiesin sen. Mutta nyt en enää muista, mikä se oli, mutta veikkaisin, että ehkä se oli 12 markkaa. Mutta jotain näissä, että tämä kuvaa sitä, mikä on ollut kehitys. No, minä sain sitten kovat kehut siitä tietenkin Ahosen Einolta. Hän totesi, että Arne, kuule, sinä olet aivan valmis kunnan pamppu. Mä suuresti ihmettelin, että mikä se kunnan pamppu oikein on, mutta ehkä mä nyt alan olla valmis kunnan pamppu. No palataanpas tähän hetkeen, niin tämä verotushan on tietysti ikuisuuskysymys ja semmoisena se sitten säilyy. Tehtiinpä näissä yhteiskunnassa minkälaista remonttia tahansa. Ja nyt varmasti ollaan isojen muutosten edessä, tai ainakin odotetaan olevamme. Niin kuin Kai tuossa aluksi puhui, näitä, mitä meillä nyt on yhteiskunnassa hankkeella tässä muutoksia, niin kuinka nämä nyt sitten etenee, se jää nähtäväksi, mutta kuka sitten mitäkin verottaa, se on suuri kysymys. Ja tätä taustaa vasten, kun ajatellaan, niin tänä päivänä Oulaisten kohdalta, niin varmasti on viisaata olla vaan siinä odottavalla kannalla, ja nyt kun meillä on pikkusen näyttäisi olevan varaa höllätä, niin se on viisasta tehdä, että me pysyttäisiin suunnilleen mukavassa linjassa ympäristön kuntien kanssa. Tämä on yksi semmoinen tärkeä asia, että me ei saisi poiketa siitä linjasta kovin paljon. Mutta tosiaan niin jatko näyttää sitten, että voimme olla piankin aivan eri tilanteessa. Maailma on siinä mallissa, että yllätyksiä varmasti saattaa tapahtua nopealla tahdilla. No, perussuomalaisten ryhmä kannattaa tätä kuntalaisten kannalta oikein mieluisaa hanketta tai ajatusta. Se on Vasemmistoliitto ja valtuutettu Anne Rajanen. Joo, arvoisa juhlakokousväki, puheenjohtaja. Pitää se yksi naisäänikin kuulua tässä miesvaltaisessa porukassa. Ja pikkusen kriittisyyttäkin annan tälle ensin ainakin tälle veroalennukselle. Itse tuolla perusturvalautakunnassa vuosikausia olleena, niin kyllä siellä on meille kaupunginjohtaja ja muut nämä herrat niin käyneet meille lakia lukemassa, että nyt pitäisi taas saada 200 000, puoli miljoonaa, vähän alemmas niitä kuluja ja menoja. Ja kyllä siellä pitää puristaa hirveän tärkeistä asioista aina niitä senttejä alaspäin. Niin tuntuu vähän semmoiselta hassulta tämä laskeminen sitten, että 200 000kin on, niin se on aika tiukassa ottaa tuolta, kun lähdetään niitä senttejä sitten säästämään ja vanhustenhuollosta tai lastenhuollosta tai mistä hyvänsä. Mutta tietenkin kun kaikki on näin juhlahumun vallassa näköjään täällä, niin minäkään en vihti silti panna sitä eriävää mielipidettä, enkäpä äänestystä nyt näin juhlakokouksen kuluessa. Niin minä nyt esitän, että
tämä valtuustoryhmäkin yksimielisesti hyväksyy tämän. No niin, kiitos ryhmäpuheenjohtajille. On puheenvuoro käytetty ja sitten avaan keskustelun valtuustolle. Keskustelu päättyy ja kaupunginvaltuusto hyväksyy yksimielisesti kaupunginhallituksen esityksen ja katsotaan kohta 3 loppuun käsitellyksi. Pykälä 4. Rautatien rakentamisen muistomerkki. Kaupunginhallitus esittää kaupunginvaltuustolle, että valtuusto tekisi periaatepäätöksen, että kaupunki on mukana pystyttämässä rautatien rakentamisen muistomerkkiä, mikäli VR hyväksyy hankkeen. Pyhäjoella ja rautatiellä on ollut ratkaiseva merkitys Oulusen kannalta muun muassa elinkeinoelämään, teollisuuteen, sivistystoimeen, terveydenhuoltoon ja puolustusvoimiin liittyneen sijoituspäätösten tukena ja vauhdittajana. Ensimmäinen puheenvuoro annetaan kaupunginjohtaja Esa Sippola, olkaa hyvä. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Historian aikana kehitys on seurannut yleensä vettä, tietä ja kulkuyhteyksiä. Tämä on tosiasia kaikkialla maailmassa. Jokien, merien ja teiden risteyskohdat ovat kehittyneet ja niin myös Suomen kehitys on tapahtunut. Oulainen on ollut siitä positiivisessa asemassa, että täällä on virrannut luojan suomana Pyhäjoki. Ja tämä on tietysti mahdollistanut voiman täällä, voimansaannin. Tämä on mahdollistanut liikenneyhteydet idästä länteen oulaisten kautta. Sitten rautateiden ja tieyhteyksien kehittyessä pidemmälle noin yleisellä tasolla on tapahtunut niin, että Suomen päärata on linjattu niin, että se on kulkenut ja kulkee yhä edelleen oulaisten kautta. Tällä on erittäin suuri merkitys ollut historiassa oulaisten kaupunkin kehittymiselle sellaiseksi kuin tämä kaupunki tänä päivänä on. Voimme siis todeta, että kaiken kehityksen lähtökohtana ovat olleet kuitenkin ihmisten yhteydet toisiin ihmisiin, ihmisten yhteydet toisiin seutuihin, ja sitä kautta kehitys on kulkenut historiassa paljoltikin liikenneyhteyksien kautta. Tämä on tällainen yleinen piirre kaikelle kehitykselle oikeastaan kaikkialla ihmiskunnan historiassa. Ja nyt tänä päivänä olemme täällä ja meillä historioitsija Harri Turunen tulee perustelemaan tätä asiaa lähemmin tähän kaupunginvaltuuston juhlakokoukseen, koska asia on todella merkittävä. Haluan lisäksi todeta, että lähestyimme tässä asiassa Valtion rautateitä ja täällä Valtion rautateiden kirjeessä Oulaisten kaupunginhallitukselle lukee muun muassa seuraavasti. VR-yhtymä suhtautuu myönteisesti ajatukseen juhlistaa Pohjanmaan radan merkitystä Oulaisten kaupunginvaltuuston juhlavuonna. Liikenteen harjoittana VR-yhtymä ei koe olevansa sellaisessa asemassa, että sillä olisi oikeus hyväksyä Oulaisten kaupungin hankkeita tai suunnitelmia. Muistomerkin suunnittelusta ja toteuttamista kannattaa olla yhteydessä liikennevirastoon, joka valtion rataverkon haltijana vastaa myös Pohjanmaan radasta. Haluan VR-yhtymän puolesta onnitella 100-vuotista Oulaisten kaupunginvaltuustoa ja toivottaa menestystä Oulaisten kaupungille. Täällä on VR:n pääjohtajan allekirjoitus ja VR suhtautuu siis tähän hankkeeseen myönteisesti yhteistyössä Oulaisten kaupunkin ja ratahallinnon kanssa. Harri Turunen jatkaa perusteluita varmasti tästä eteenpäin tällä asialla.
Niin, kiitoksia kaupunginjohtajalle. Tosiaan asiantuntijaa jäsenenä kutsutaan Harri Turunen kertomaan eteenpäin. Olepa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvä juhlayleisö. Tässä on jo muutamassa puheenvuorossa viitattu siihen, kuinka tänä päivänä alueen kunnat ja Oulainen niiden mukana kipuilevat tämän taantuvan väestökehityksen takia. Toista oli reilu 100 vuotta sitten. Oulaisten kunnan väkiluku oli vuonna 1880 noin 3500 ja 4 vuosikymmentä myöhemmin lähes 6100 asukasta. Väestökasvu oli näin 40 vuodessa 72,5%. Samaan ylsivät naapurikunnista vain Ylivieska, kun taas esimerkiksi Haapavedellä kasvu jäi noin 53, Merijärvellä 37, Vihanissa vajaaseen 24 ja Pyhäjoella vanhassa emäpitäjässä ainoastaan 15%. Oulaisten väkiluvun kasvua selitti tietenkin korkea syntyneisyys, mutta myös suuri muuttovoitto. Muuttovoiton ansiosta paikkakunnalle muutti 40 vuodessa runsaat 1300 uutta asukasta, eli keskimäärin 33 asukasta per vuosi 40 vuoden jaksossa. Tänä päivänä luvut tuntuisivat varmasti monesta päättäjästä kovin mieluisilta. Erityisen paljon tähän muuttajiin kuului näitä eteläpohjalaisia taloudellisia tai taloudellisia jälkeläisiä, joita halpa maatalousmaa houkutteli tänne Oulun läänin eteläisiin jokilaaksoihin. Ja vuonna 1886 Vihityllä Pohjanmaan radalla, joka siis täyttää tänä vuonna 130 vuotta, oli luonnollisesti suuri merkitys siihen, että tämä muutto helpottui ja vauhdittui, koska nämä liikenneyhteydet paranivat olennaisesti. Muuttajien mukana paikkakunnalle saapui myös paljon uutta maataloustietoa ja teknologiaa ja rautateiden virkamiesten ja muuttajien matkassa tulivat myös monet uudet aatteet ja innovaatiot paikkakunnalle. Oulaisissa käynnistyivät rautatieläisten ansiosta muun muassa puhelintoiminta ja torvisoittoharrastus, jonka jälkeläinen seitsikko täällä tänä päivänäkin oli soittamassa. Rautatieläiset toivat mukaan myös Pyhäjokeen ravuun, josta sitten suuren taloudellisen merkityksen myötä tuli 1950-luvulla oulaisten vaakunaeläin. Perustellusti voidaan myös sanoa, että rautatien tulolla oli ratkaiseva merkitys oulaisten teollisuuden, erityisesti sahateollisuuden ja vireän kauppatoiminnan nopeaan kasvuun. Täällä jo viitattiin siihen, että Oulaisten rautatiellä on ollut sitten myöhemmin suuri merkitys siihen, että Oulaisiin on saatu paljon erilaista elinkeinotoimintaan, teollisuuteen, sivistystoimeen, terveydenhuoltoon ja aikaisemmin myös puolustusvoimiin liittyvää toimintaa. Ja siinä on eräänä vauhdittajana tukena ollut aina tämä, että on ollut erittäin hyviä liikenneyhteyksien takana rautatien ansiosta. Voikin sanoa, että turhaan ei Pohjanmaan rautatien ahkerimpiin puolesta puhujiin aikanaan kuulunut ylivieskalainen kirjailija ja valtapäivämies Petari Päivärinta todennut, tuo on se uoma, ettei tarvitse nälkään kuolla. Täydellä syyllä voi yhtyä kaupunginjohtajankin toteamaan asiaan, että ilman rautatietä Oulainen ei olisi tänä päivänä sellainen kaupunki, kun se tosiaan on tämmöisenä vireänä eteenpäin pyrkivänä kaupunkina tänä päivänä olemassa. Näillä perusteilla minulla ainakin on vahva käsitys siitä, että rautatie on muistomerkkinsä ansainnut. Kiitokset Harri Turuselle asiantuntijan lausunnolle. Sitten avaan keskustelun rautatien rakentamisen muistomerkitys. Keskustelu päättyy ja kaupunginvaltuusto hyväksyy yksimielisesti kaupunginhallituksen esityksen ja kohta 4 loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 5. Onko valtuutetulla muita asioita?
Ainakin ilmoitusluonteena asiana seuraava kaupunginvaltuuston kokous on 16.3. kello 18.30. Puheenjohtaja päättää kokouksen kello 18.43 ja valitusodotus on nähtävillä alusta 30 vuorokautta Oulun hallinto-oikeuteen ja kaupunginvaltuuston kokous päättyy.